Ehkä mä tässä ensimmäiseksi haluaisin kiittää Fibania, koska mä oon ollut vuodesta 14 mukana toiminnassa ja olen äärimmäisen tyytyväinen siihen koulutukseen, mitä tää on tarjolla ja verkosto. Se verkosto, mikä tässäkin toteutui, mä en itse asiassa suurinta osaa tässä synnipäätissä olevista ihmisistä tunne ennalta, ennen kuin sitten tässä Nutsetin puitteissa on tehty yhteistyötä. Eli ilman Fibania se ei olisi ollut varmastikaan mahdollista. Ja sitten täytyy tietysti kiittää muita syntikaatin jäseniä, että on saanut olla mukana tällaisessa porukassa. Ja tässä on ollut mahdollisuus oppia täällä niin kokeneemmilta henkilöiltä. Tässä on ihmisillä hyvin erilaisia, ei niin monen kirjavaa taustaa, vaan on semmoista niin vaihtelevaa, hyvällä tavalla vaihtelevaa kokemuspohjaa liike-elämään. Ja yrityksen jätkät ei ole täällä nyt paikalla, mutta niitä nyt varmaan pitäisi ennen kaikkea kiittää. Se täytyy myös sanoa, että tämähän on vähän torttapotortta. Mehän ollaan yksi palkinto oikeastaan jo saatu silloin, kun se exit on tullut. Mutta että pitäisikö näin myöhemmin katsoa esimerkiksi semmoista, kun menee konkurssiin firmaan ja annetaan niille, niin kun se on mulle. Mutta siis hei, kiitoksia tosiaan kaikille oikein paljon ja kiitoksia Nordealle ja kiitoksia uudelle toimitusjohtajalle ja ja vielä kerran äitille, se tuskin muista ensimmäistäkään. Näillä puheella uutta putkaa.